jääkiekko on nopea peli ja siinä pitää olla itse koko ajan hereillä ja vastustajan kunnioittaminen ja se oma toiminta siellä. Hölmöilyllä on aina hintansa, että se vastustajan kunnioittaminen on iso asia. Minkälainen sun mielestä hyvä yhteisenkin kopissa? Mun mielestä ketään ei saisi kiusata ja jokainen saa olla oma itsensä. Ja pitää muistaa kannustaa pelikavereita. Pelikunnioittaminen on laaja käsite ja mun mielestä se pitää sisällään sen, että pelaaja ja joukkue kunnioittaa pelin sääntöjä, kaikkia siihen peliin ja pelaamiseen osallistuvia tahoja, eli kanssapelaajia, oman joukkueen pelaajia, vastustajia, tuomareita ja jopa yleisö. Mä toivon sellaisen ympäristön lapsilleni, että niitä ei tarvitse pelätä joukkuekavereiden kiusaamista, saatikka sitten vanhempien älytöntä käyttäytymistä siellä katsomun puolella. Kaikissa pelaajissa löytyy jotain hyvää, mitä kannustaa. Me kaikki teemme virheitä. Meille tuomareillekin sattuu yhtä lailla virheitä kuin pelaajille ja muille toimijoille. Niistä on turha suuttua sen enempää. Kaikki on inhimillistä tekemistä. Tunne kuuluu peliin, mutta huono käytös ei. Kaikki haluaa tehdä jäällä parhaansa ja onnistua mahdollisimman hyvin. Niin, hallillahan ollaan niin kuin yhteinen perhe. Siellä on erilaisia ihmisiä ja siellä puhalletaan samaan henkeen ja kannustetaan omaa joukkuetta. Rakkaudesta lajiin. Se tarkoittaa varmaan sitä, että kun sä oot pikkusormen antanut, niin se on vienyt koko käden. Rakkaudesta lajiin, ja faija. Sä tiedät, miksi me ollaan täällä.